Hei ja tervetuloa pohjoismaisin uutisin. Tuloksellisesti alle odotusten EM-karsinat aloitanut Suomen jalkapallon maajoukkue kohtasi tiistaina harjoitusottelussa Žilinassa Slovakian. Haaste oli kova, sillä Slovakia johtaa omaa karsinta loukkuaan puutalla päälle ja on voittanut muun muassa Espanjan. Päävalmentaja Miksu Paatelainen on saanut kritiikkiä osakseen, kun tulosta ei ole tullut pallonallinnasta huolimatta. Slovakia-ottelussa avauksen pääsivät esimerkiksi Joel Pohjanpalo ja Joni Kaukko, jotka ovat yleensä aloitaneet ottelut penkille. Slovakia teki 2 maalia heti ottelun alussa. Huuhkajat kaavensi aivan ensimmäisen puoliajan loppussa, mutta Slovakia voitti ottelun 2-1. Kiitos tältä jäädä, nähten ensi viikolla.